Oletko koskaan miettinyt, miltä sinusta tuntuisi, jos joutuisit jättämään kotimaasi sodan takia ja muuttamaan uuteen maahan uusien ihmisten luokse? Me haluan auttaa ukrainalaisia nuoria sopeutumaan tänne Suomeen. Me haluttaisiin, että ne sais samaikäisiä kavereita tai muuten tutustuisi ihmisiin täällä Suomessa. Et niillä olisi sitten mukavampi olla täällä. Saatiin tietää, että Kartanon koulussa on tämmöinen valmistava luokka, jossa on ukrainalaisia oppilaita. Mutta siellä on myös muista maista oppilaita, eli me päätettiin kutsua heidät kaikki tähän tapahtumaan. No niin. Ei. Ei. Se oli tuolla, mutta... Se yksi semmoinen tyyppi sanoi, että se... Se on toi Paavo pesusienen takana olevaa luokka. Potkaisin. Ole hyvä, tervetuloa. Mennäis kaikki. Eli meillä on suunnitelma, että huomenna Järvenpään nuorisotalolla me järjestetään semmoinen, että siellä voi pelata ja voi on kunnolla musiikkia. Ihan vaan semmoista rentoa, että me päästään tutustumaan teihin ja te pääsette tutustumaan meihin ja toi sinne. Ребята вам предлагают завтра. Вместе встретиться в доме для молодежи. Mä muistan sen Shasha, koska ja se oli... Ja Shasha oli vielä joku niinku innokas. Niin se oli siinä edessä. Se oli vissi tosi mukava, se oli heti silleen joo. Joo. Kun mä vaan pelottin, että meidänkin pitää sanoa jotain englanniksi. Niin muakin. Mennään pyytämään sponsorointia. Niin. Joo. Joo, sitten pitäis saada joku ihme jakauskampa. Jakauskampa? Joo. Ja ne lähti jätkät asialla. Joo. Noniin. Kampa tiimille kampa. Tervetuloa kaikki tänne nuorisotalolle. Täällä on kaikkea tekemistä. Ensimmäiseksi voitaisiin aloittaa niin, että kaikki ottaa parin... Very nice place. Very nice to spend time here. I really, really like playing, and I have many online friends. I didn't make any good Finnish friends. Ollut ihan hauskaa. Vähän semmoista kielimuuria, mutta kyllä tästä. Because so cool, they are so cool. I like dance and games, play gaming, everything I like it. I say and I'm so happy to meet. How do you feel? Tää on ollut tosi kiva päivä ja mua vähän pelotti, että, tai silleen, että me oltais vaan erikseen, mutta me ollaan oltu tosi paljon niin on ollut kivaa. Vaikka nyt joutuikin vähän käyttää käsiä, kun puhut, niin ei se nyt niin vaikeeta ollut. Kyllä ne aika hyvin ymmärsivät sitä kieltä. Ja ei ne nyt niin erilaisia ollut. Päästiin tutustua niin kuin piti. Niin. Saatiin uusi ystäviä aika paljon ainakin. Joo. Ei niin kuin hyvä fiilis tästä. Me opittiin se, että pitää olla enemmän ennakkoluuloton ja rohkeammin tutustua uusiin ihmisiin. 2, 1, Nazi!